Mä ajattelin tehdä tällaisen room setup-videon, koska mun huone on muuttunut paljon ja sitten mä en oo keksinyt mitään muuta. Ja äskenkin mä kuvasin tällaisen äskeisen, mut se vähän meni huonosti. Ja jos mun ääni kuulostaa vähän tällaisesta ehkä oudolta, niin se johtuu siitä, että mä heräsin tunti sitten. Ja let's get going. Ja sitten äsken se meni niin huonosti, kun kamera heilu koko ajan. Mä en ole nyt varma, että näyttääkö mua. Joo. Tässä on ovi. As you can see. Sitten tässä on pöydällä on kaikkea random kamaa. Sitten tuolla näkyy toi ihme puhelin, josta mä katsoin, että tuleeko kunnollista. Tai että näkyykö mun naama tuossa aloituksessa. Sitten tässä on GoPro suoja ja sitten Razer Hammerheadit. Sitten tässä on kaappi. Sitten tässä on minä. Sitten tuolla painot, että voi tulla papa biceps. Sitten jos te ihmettelette, että miksi mulla ei ole lakanoita, niin mä just äsken otin ne pois, että ne meni pesuun. Sitten tossa on koulukirja, kouluvihko, joku random apina ja dinosaurus, sit jotain random kirjoja. Koulureppu, sisäpelikengät, joku random juomapullo. Sitten tässä on kirjoja, jotain koskaan lue, sitten jotain randomia, jotain koskaan, jotain mua ei, josta mä välitä. Ja sitten on jotain random johtoja. Sitten tässä on kyniä, sitten kaikkea muuta. Pikkuselästä, easy money. Sitten tässä on tää niinku setuppi. Tää näyttää aika samalta kuin edellisissä versioissa. Ja sitten tässä on tää tietokone. Mä eilen niin puhalsin sen puhtaaksi, niin mä voin näyttää sisältä. Ai niin, ja sitten tässä on pleikka. Otka. Saatte nähdä sen vähän paremmasta kulmasta. Tossa on siis pleikka. Joo. Tässä on GTX 770, semmoinen päivittää GTX 1070. Sitten tässä on toi kovalevy, sitten i7, sitten jotain ramia ja virtalähde. Joo. Hyvältä näyttää. Joo, mä nyt otan ton tohon. Joo, se oli sitten ensi videon merkeissä. Tai no, mä tähän väliin voisin sanoa, että mä ajattelin sellaista uutta sarjaa, josta niinku kaikki CSGO-pelaat te lähetätte mulle demoja. Sitten niinku täytätte sellaisen taulukon tai sellaisen kyselyn tai siihen sähköpostiin. Ja sitten te lähetätte sen ja sitten niin. Mä voin laittaa tonne descriptioon niin kaikki ne niinku jutut tarkemmin. Joo, se olisi ensi kertaa ja sun mielestä on moikka.